tänään mä oon lähinnä ollut tekemässä täällä siitä, että protestoimusta A-linnanjuhlia vastaan B näyttämässä tässä maassa on sakkia, jonka mielestä pitäisi jotain vähän tehdäkin. Ja niin kun linnanjuhlat itsessään on semmoinen tapahtuma, että niin kun periaatteessa jos siellä kunnioitetaan veteraaneja tai muita, niin mulla ei ole mitään sitä vastaan, mutta tällä hetkellä siellä on lähinnä yhteiskunnan pellejä ja mallilukkeja, jotka vetää saatanan kallista sakkaa. Ja samalla sitten kuitenkin tässä itse Suomessamme on niin paljon kaikkea pientä vikaa, että mun mielestä on helvetin hyvä ajankohta lähteä sitten näyttämään, että on ihmisiä, joita tää asialla jo nyppii. Ambulanssi nyt! Miestä! Alkaa patukkaa! Rautatientorjulta lähteneet marssijat kuulemma kohtas aika paljon huhujen mukaan. Valitettavasti mä voin sanoa, että varmasti että mä luotan lähteisiin poliisiväkivaltaa ja myöskin niinku aika helvetin pahaa estelyä siihen niinku päämäärään pyrkimisessä. Että itse tää tapahtuma täällä on mennyt ihan hyvin lukuun ottamatta, että paria ystävääni on pamputettu. Viime vuonna homma meni vähän penkin alle puolin ja toisin, että oli sekä mielenosoitteita että poliisien ylireagointia. Aikaisempina vuosina on ollut hirveän mukava tapahtuma siinä mielessä, että tää on todellakin ollut kuokkavierasjuhlat eikä pelkkä mielenosoitus. Irtokaa syrjää! Drai! Lapsi polisai! Hei! Tapetaan! Porvarit! Viekää se kukkaan! Kaksipiippunen juttu. Tavallaan on saatu näytettyä sitä, että niin kyllä on ihmisiä, joita vituttaa tää meininki, mutta tavallaan samalla on ollut kyllä vähän laimea meininki. Että ehkä niin se suurin mitä täällä on saavutettu on ollut se, että tää on ollut tavallaan poliisimielenosoitus, että tää on ollut niin merkki siitä, että miten paljon tahdotaan lähteä kitkemään niitä voimia, jotka vastustaa systeemiä ja miten raaoin metodein. Ei voi puhua niin raaoista metodeista siinä mielessä, mutta kuitenkin siis selvää konfrontaatio on ollut. Turpasti vittu kiinni. Näyttää yhtään mitään.